Vigila vos. Veto boys. Miksi Koski ei ota sitä palloa vittu sit mun edestä? Koska jää kattoo vittu sit vielä. Jumalauta. Tule vaan Juhani! Koski ne vaan jäätsi sisään tai roba! Ilmes! Tule keskellä. Miksi me voidaan pitää sitä palloa? Mitä kävi vaan käpyläkapin syöhän maali joosti? Pidettiin palloa ja tuli sieltä johtaa. Pitää löytää. Elme. Onko kiire? Varo selkän lopasi. Hyvä puhe. Junnu jää, jos kiinto tulee. Ei sinne, ei se kun sun. Ilma! Kirkolle! Just noin! Vielä vielä! Jaa, vittu Juhannes tuohon, olit levittänyt Juhannes. Laske vaan Mirko. Ota Juhannesin laita. Käänny Edu. Roba tähän tulee. Tulee jatka. Vale.
nyt auttaa! Edu on kesken! Nätti puhe! Sai nyt! Leikkaa kiinni! Loppu asti vuonna! Loppu asti! Takana Roba! Edu! Hyvä Atsi! Hyvä Atsi! Hyvä Jari! Hyvä! Hakekaa apuja hei! Apuja Roballe! Hyvä Ali! Voi vittu! Jes mukano! Toinen! Meni jo! Läpi vaan! Hyvä Edu! Hyvä Edu! Lindi tulee sitten sisällä Juhani. Kumpi Juhani? Mä menen. Juhani sitten Lindi. Onks kesken Lindi? Roba takana! Jänny! Jänny! Syötä heti! Syötä heti! Nyt oli hyvä! Paitsi haivaa paikka nopea. Luonnollisesti 11 jäljellä. Ei oo ketään laidassa. No. Roba tulee. Hyvä levitys. Auhas nyt. Tappi nostaa paikka. Ei oo kiirettä. Eduno. Hyvä oli. Pitkät ei vittu tuolla tulosta. Tukia. Kädet peli.
Sä peittu pääs kiinni sua. Kiinni. Varo. Hyvä Jose. Siellä on yksi! Mene Saidi! Varo selkää! Mikä paikka? Keski. Mikkoon! Hyvä haitsi! Hyvä, rohkeen vetoa vaan! Tässä vaan Mirko! Vapaan se on sun! Ei voi Juhani! Luatsi! Se jatkaa vaan pallo. Sisään. Hyvä Juhani! Hyvä oli! Hyvä oli! Nyt jätkät kiinni vaan! Ylähät kiinni! Täältä laita! Jokaisen loo! Välis Teemo! Käänny! Välis! Rauhaa!
Pidä Milas se ukko! Hyvä Jose! Milas sun nuoli siellä jo! Pidä se ukko Milas! Sun takana! Pidä vaan. Nyt, mukaan, mukaan. Hei, painetta. Vaseno. Maalille. Kene, kene? Hieno. Maali. Juhani päähän. Kulmaa uudestaan. Jää hake! Mitä vittu, ei mitään kiirettä. Me ollaan häviöllä! Juhani, me ollaan häviöllä! Vittu se leikki. No ei oo kiire, ollaan ihan rauhois vaan. 3-2 häviöllä, tässä on hyvä olla. Hyvä liike! Kiinni vaan! Vasen! Se laita sieltä, Juhani. Mä otan tähän. Iso! Toko! Ei menetä siellä! Kuu Edu. Uusi pallo, heitä uusi pallo. Anta hakea, heitä. Mikko hakee.